Siirrytään seuraavaksi ohjelmassa paneelikeskusteluun. Ja aihehan oli, miten tukea opiskelijoita osallistumaan ja vaikuttamaan nyt ja tulevaisuudessa. Ja pyydänkin puheenjohtajaksi meidän asiantuntijaryhmän puheenjohtajan Niklas Wahlströmin. Olkaa hyvä. Kiitos. Näkyyköhän tuossa nyt pieni hetki? En näe itseäni kyllä ruudusta, mutta ehkä te näette. Vai kuuletteko te vaan? Me kuullaan kyllä, mutta kuva taisi hävitä. Jostain syystä niin kuva ei näy. Niin, äsken kyllä työpajassa näkyy hyvin. Mutta... Eikö niin, eikö näkynytkin? Joo, näkyy. Me pärjätään. Mutta pieni hetki, mä katson, että taisinko me sen ratkaistua. Muuten tuntuu vähän hassulta, mutta pää on se, että ääni kuuluu tietenkin. Joo. Ei, mutta nyt. Nyt näkyy hyvin. Joo. No niin, hyvä. Joo. Ja kiitos karvilaisille tästä kutsusta olla mukana toteuttamassa tätä ohjelmaa. Mä esittelen tässä tämän paneelikeskustelun osallistujat, raatilaiset. Ensimmäisenä meillä on Virva Viljanen, joka edustaa demokratiayhteistyöjärjestöä Demo Finlandia. Hän toimii siellä dialogiasiantuntijana ja ollut mukana myös tässä arviointiryhmässä asiantuntijan roolissa. Moi Virva. Moikka, kiva olla mukana. Jes, kiva. Ja sitten seuraavana meillä on mukana Inka Kokkonen, joka siis toimii Kuopion klassisen lukion apulaisrehtorina. Ja niin kuin Salla tässä kertoi, niin hän tuli tutuksi tuossa lukiotyöryhmässä ja Inka jakoi tosi hyviä ja mielenkiintoisia käytänteitä ja ideoita osallisuuden ja yhteisöllisyyden edistämiseksi. Sitten meillä on mukana kaksi opiskelijaa. Ensin niin Turun normaalikoulun lukiosta Daria Vorobieva. Tervetuloa. Kiitos, hei. Ja sitten toisena niin Raisiosta, Raision seudun koulutuskuntaryhmä, Rasekon opiskelija Sanna Leinonen. Moikka. Moi. Ja sitten vielä viimeisenä niin Annukka Norontaus, joka on projektiasiantuntija ja työpaikka on Jyväskylän koulutuskeskus, koulutuskuntayhtymä Gradia. No niin, moikka. Terve. Ensimmäiseksi mä kysyisin Ingalta ja Annukalta, että miten te näette, että osallisuuden ja yhteisöllisyyden edistämisestä voitaisiin tehdä kaikkien oppilaitoksessa toimivien yhteinen asia? Inka, haluaisitko sä aloittaa? No minä näen tässä, kiitos, näen tässä, että nimenomaan on tämä toimintakulttuuri ja rakenteet, joiden taustalla on selkeät arvot myös siinä, että sen takia niitä rakenteita halutaan luoda, että ne arvot nimenomaan ovat sellaiset, että osallisuutta ja yhteisöllisyyttä halutaan vahvistaa. Ja kun arvot ohjaa rakenteet ja rakenteisiin liitetään sitten asioita, jotka halutaan saada joka puolelle, että olipa kysymys ryhmäohjauksesta, aineenopetuksesta, johtamisesta, opiskelijoiden erilaisista toiminnasta, verkostoitumisesta, niin silloin siellä on mahdollisuuksia paljon enemmän toteutua sitten tällaisella osallisuudella kuin sillä, että sille on jokin tietty elin ikään kuin, joka sitä hoitaisi. Kiitos. Annukka, mikä on sun vastaus tähän samaan kysymykseen? Joo, no oikeastaan mä lähestyn tätä kysymystä tämmöisen esimerkin kautta. Eli me Gradiassa järjestettiin opiskelijoille tällaisia työpajoja tässä joitakin aikoja sitten. Ja siellä kysyttiin, että miten he kokee osallisuuden ja mikä heidän mielestä voisi edistää sellaista hyvinvointia ja osallisuutta tuossa meidän yhteisössä. Ja ei siellä vastauksissa mitään ihmeellisyyksiä ollut, että ihan semmoisia asioita, mitä me tänäänkin ollaan kuultu. Eli opiskelijat kaipaa ihan perusjuttuja, että yhteistä tekemistä monella tapaa ja kivoja opiskelutiloja ja riittävää opiskeluhuoltoa, mutta myöskin laadukasta ja hyvää opetusta ja ohjausta. Mutta se, että mikä siellä sitten erityisesti nousi esiin, niin oli se, että opiskelijat oli sitä mieltä, että
semmoinen hyvä käytös ja se, että sä oot muille mukava, niin se edistää sitä yhteisöllisyyttä kaikkein parhaiten. Ja kaikista näistä opiskelijoiden arvioista ja kommenteista me koottiin Gradiassa sitten sellainen opiskelijoiden hyvinvointiohjelma. Ja se ei ole pelkkä ohjelma koru sanoineen, vaan ihan käytännön juttu ja toimenpiteitä, miten me sitä sitten tehdään. Ja ollaan se toiminta jo aloitettu ja mennään koko ajan niin kuin eteenpäin. Ja sitten yksi asia, mikä tämmöisessä hyvinvointiohjelmassa on minun mielestä tärkeää, että se on niin kuin, se sitoo meitä kaikkia, koko meidän yhteisöä. Ja sitten nostaa mun mielestä esiin sellaisen asian, että tosiaankin niin nuorten hyvinvoinnista pitää kantaa huolta ja tehdä monenlaisia erilaisia asioita, koska nuoret vähenee ja kaikista pitää kiinni. Niin sitten tämmöisellä ohjelmalla on myöskin sen lisäksi, että se vie näitä konkreettisia asioita eteenpäin, niin nostaa myös tämän asian keskusteluun. Kiitos. Darja ja Sanna, ennen kuin mä kysyn seuraavan kysymyksen teiltä, haluatko teistä jompikumpi niin kommentoida Annukan tai Inkan vastauksia tuohon kysymykseen? Kaiken kaikkiaan on ollut niin kuin ällistyttävän ihanaa kuulla sellaisia asioita, jotka on ollut mulle opiskelijana sellaisia, että jes, niin kuin älyttömän hyvä kuulla, että asiat etenee siihen suuntaan, mikä niin kuin opiskelijanäkökulmasta tuntuu tosi loogiselta ja eteenpäin vievältä. Kiitos. Kiva. Ja nyt kun pääsit vauhtiin, niin mä kysyn sulta seuraavan kysymyksen. Se kuuluu näin, että mikä on sinun mielestäsi opiskelijakuntien tai yksittäisten opiskelijoiden rooli osallisuuden ja yhteisöllisyyden edistämisessä? No joo. No opiskelijakunnat mulle niin kuin opiskelijana on se meidän foorumi, se mitä kautta me voidaan vaikuttaa. Ja mulle siinä on niin kuin tärkein elementti on se vertaistyö, että me opiskelijat yhdessä edistämme niitä meidän asioita ja silloin niin kuin mulle se, mä näen, että sitä kautta yksittäisenä opiskelijoina, niin se rooli on, siis me ollaan niitä parhaita kokemusasiantuntijoita siitä opiskelijuudesta ja sitä kyllä ehdottomasti kannattaa niin kuin hyödyntää, että miten saada se meidän kokemus ja palaute hyödynnettyä siinä kehittämistyössä. Ja nyt onkin kuultu jo aika hyviä kommentteja siitä, että mitä vaihtoehtoa voisi olla. Ja se on niin kuin tosi tärkeää, että jotenkin semmoinen lyhyt ruokakauppa esimerkki, että lähikaupoissa nykyään näkyy, että pikkasen jo esimerkkiä sitä, että tämä on asiakkaiden toivoma tuote ja siksi me ollaan tuotu tämä esille, niin miten koulussa voitaisiin samalla tehdä tätä samaa, että hei, opiskelijat on tuonut tämmöisen asian esille, että me ollaan päätetty toteuttaa tämä, että se niin kuin aktivoisi ja motivoisi näkemään ne palautteet muutenkin kuin semmoisilla kankeilla vuosittaisilla palautekyselyillä. Kiva, kiitos. Entäs Darja, muistatko vielä kysymyksiä? Kyllä muistan, mulla on tässä muistiinpanojakin esillä. Kyllä, eli se mun mielestä opiskelijakuntien ja yksittäisten opiskelijoiden rooli osallisuuden ja yhteisöllisyyden edistämisessä on aivan valtava omilla tavoillaan. Mä itse siis olen sekä yksittäinen opiskelija että olen myös ollut opiskelijakunnan puheenjohtaja. Olen toiminut myös sihteerinä ja talouden vastaavana nämä. Mä oon nyt abiininä, mutta viimeiset 3 vuotta on ollut aktiivisena osallistujana hallituksessa. Ja sen takia mun mielestä näillä kummallakin osa-alueilla on niin valtava rooli on se, että niin kuin Sanna mainitsi, me ollaan opiskelijoiden ääni, me ollaan se heidän foorumi, mutta mun mielestä me ollaan vielä tärkeämpi välikäsi siinä niille opiskelijoille, jotka ei ehkä yksittäisinä opiskelijoina uskalla sanoa ääneen näitä mielipiteitä ja ehkä uskalla olla jotain mieltä. Että heillä on ehkä ideoita ja heillä olisi jopa ehkä halua vaikuttaa, mutta se tuntuu tosi valtavalta taakalta aloittaa tämmöisiä isoja projekteja, isoja muutoksia itse. Niin sen takia mä haluan painottaa sitä yksittäistä opiskelijan roolia, koska musta tuntuu, että ne tietyt yksittäiset opiskelijat, jotka
joilla on tosi tietynlaisia luonnonpiirteitä, ehkä päätyy myös opiskelijakuntaan. Nämä on yleensä tosi sosiaalisia ihmisiä, ne on tällä tavalla myös tosi aktiivisia, ne on vastuullisia, osaa organisoida ja ne on myös helposti lähestyttäviä. Ja tämä on mun mielestä tärkein osa-alue siinä, että esimerkiksi opiskelijakunnan jäsenet, heidän on oltava helposti lähestyttäviä ja se on mun mielestä niin mainiota mun, siinä, miten niin kuin meidän koulussa opiskelijakunnan toiminta on toiminut, on se, että mun valtakautena, kun minä olin vielä opiskelijakunnan puheenjohtaja, se oli niin kuin tiedetty asia meidän koko lukiossa. Kaikki tiesi, että okei, Darja on tämä jäsen ja mä voin aina kääntyä hänen puoleen, jos mulla on joku kommentti, mistä vaan, hyvä positiivinen kommentti tai joku, missä olisi vielä parannettavaa. He tiesi mun nimen, mutta he tiesi myös heidän oman luokkalaisen, joka oli opiskelijakunnan jäsen. Ja mä uskon, että kaikki meidän opiskelijakunnan aktivistijäsenet oli sellaisia, joihin oli helppo ottaa yhteyttä. Heidän nimet ja niin kuin yhteistiedot tiedettiin. Ihan sama, millä luokalla sä olit, niin sä tiesit, että on tämmöinen kourallinen ihmisiä, kenelle sä voit tulla henkilökohtaisesti sanomaan ja että se asia aidosti vietiin eteenpäin kokouksiin. Eli no, niin kuin ihan kiteytettynä mun mielestä kummankin sekä opiskelijakunnan että yksittäisten opiskelijoiden rooli on tosi tosi suuri. Mutta yksi tärkeä pointti on myös se, että tämä toiminta ei ole kaikissa kouluissa yhtä onnistunutta eikä yhtä aktiivista. Ja enimmäkseen se ei ole näin, vaikka mun kokemus on se, että se on toiminut tosi hyvin ja kommunikaatio opiskelijoiden välillä on ollut niin kuin mainiota, niin se ei aina toteudu näin ja se on harmillisen niin kuin realistinen totuus ja se on yksi asia, mitä pitäisi parantaa. Kiitos. Kiitos. Mä kyllä luulen, että sä innostit kaikkia niin kuin lähtemään kehittämään tätä asiaa, koska sä toit sen niin hyvin esille ja sen hyvät puolet. Virvalle vielä. Kysymys ennen seuraavaa kierrosta. Virva, mä kysyisin sulta, että mikä on sun mielestä keskeisin asia osallisuuden edistämisessä, joka on näyttäytynyt juuri sun työn kautta? Joo, todella hyvä kysymys ja myös tosi laaja kysymys. Mun tausta on järjestöissä, jotka tekee yhteistyötä ja tukee koulutuksen kenttää ja oppilaitoksia demokratiaa ja ihmisoikeuskasvatuksessa ja niin kuin tukemaan opiskelijoiden osallisuutta. Ja kyllä mun mielestä siinä osallisuuden tukemisessa ja edistämisessä tärkeintä on tämä monikanavaisuus, mistä on paljon puhuttukin, että yksi keino ei riitä ratkaisemaan tätä asiaa, vaan tarvitaan sekä niitä opiskelijakuntia ja niiden aktiivista toimintaa, mutta sitten yhteisöllisyyttä lisääviä tilaisuuksia ja tapahtumia, mutta myös monia paikkoja vaikuttaa siihen itse opetuksen toteuttamiseen ja siihenhän tämän selvityksenkin perusteella niin opiskelijat nimenomaan haluaa vaikuttaa, niin pitää järjestää moneen paikkaan sitä vaikuttamisen paikkaa. Ja sitten voin kertoa niin kuin konkreettisena esimerkkinä, että mitä voitaisiin tehdä, niin nuorisotyössä ja nuorisoalan järjestöissä on toiminut tosi hyvin erilaiset periaatteet, joilla puututaan häirintätilanteisiin ja edistetään sellaista turvallista ja rakentavaa keskustelukulttuuria ja yhteisöllistä, että on esimerkiksi turvallisemman tilan periaatteet ja sitten häirintätilanteisiin puuttumisen tällaiset käytännöt, niin näiden niin kuin systemaattinen kertaaminen joka tilanteessa niin tuottaa kyllä tuloksia, että tämän vinkin antaisin eteenpäin. Kiitos. Mulla on vielä yksi kysymys mutta se on kaikille. Kysymys kuuluu näin, että miten teidän mielestänne yhteisöllisyyttä ja osallisuutta saataisiin lisättyä niin, että mahdollisimman moni koulussa tai oppilaitoksessa kokisi olevansa osa sitä. Sanna, haluaisitko aloittaa? Joo, toki. Mä niin kuin lähtisin siitä, että mulle niin kuin itse opiskelijana on ollut kaikista isoin merkitys se, että se ryhmäytys tapahtuu siinä heti kouluun tullessa. Niin se, että se koulu tulee paikkana tutuksi, mutta se oman luokan ryhmäytys. Ja nyt kun mä oon itsekin ollut mukana tässä jatkuvan aloituksen ryhmässä, missä ripotellen tulee uusia opiskelijoita, niin näen sen ihan uutena haasteena sen, että se ryhmäytys tarvii tavallaan aloittaa joka kerta uudestaan, vaikka siinä vaiheessa suurin osa olisikin jo kiteytynyt siihen ryhmään. Et sillä on tosi iso merkitys, että sitten se ryhmäyhteisö on se, joka niin kun
lähtee myös koko kouluyhteisöön tutustumaan ja helpommin myös kiinnittyy siihen kokonaisen koulun yhteisöön. Et niiden kautta kyllä lähtisin vastaamaan tähän kysymykseen. Kiitos. Annukka, miten sä vastaisit kysymykseen? Kiitos kysymyksestä. Et tietysti lähestyn tätä kysymystä nyt tämän kehittämistyön kautta, jossa on saanut olla mukana, eli tämän osallistuja voi hyvin hankkeen niin kuin toimenpiteiden ja asioiden näkökulmasta, että varmasti jotakin muutakin voisi nostaa, mutta tämä on tällä hetkellä niin kuin pinnalla. Ja no tietysti tässä on nyt tullut jo moneenkin kertaan se, että pitää olla näitä vaihtoehtoisia tapoja ja niitä meillä nyt täällä ammatillisen koulutuksen verkostossa, jotka tässä on mukana, niin on monenlaisia. Ja tuolla äskeisessä työpajassa nostin nämä Gradian toimintatavat, joita meillä on käytössä. Eli meillä on nämä opiskelijaraadit, tutor-toiminta ja sitten tietysti tämä opiskelijakuntatoimintakin on ikään kuin puhallettu uudestaan tulille ehkä vähän vahvemmin nyt. Tämän hankkeen aikana on se ennenkin ollut, mutta se on tämmöistä uutta boostia sitten saanut, kun meitä on ollut vähän enemmän porukkaa siellä tekemässä. Ja sitten tietysti tässä koko meidän hankeverkostossa on hyviä juttuja. Siellä on osallisuusiltapäiviä ja siellä on virtuaalikahviloita ja erilaisia tapahtumia, jotka on tämmöisiä, ainakin me pidetään niitä semmoisina matalan kynnyksen tapahtumina, niin kuin mitä opiskelijatkin ovat sanoneet, että kun vaan tietoa on tarjolla, niin kyllä mukaan tullaan. Ja sitten yksi, minkä mä haluaisin vielä nostaa tässä, niin sekin on kyllä toki tullut aikaisemminkin, että miten tärkeää on se, että meidän henkilöstö, eli opetushenkilöstö ja meidän johto sitten tietää tavallaan, että missä täällä arjessa, niin kuin, mitä opiskelijoille tarjolla, ja sitä kautta sitten se sana menee eteenpäin. Tämmöisiä ajatuksia. Kiva, kiitos. Virva, mitä sä vastaisit tähän kysymykseen? Tässä on tullut jo valtavan hyviä ja konkreettisia ehdotuksia sekä tässä paneelikeskustelussa että sitten työpajoissa. Mä ehkä kiinnittäisin vielä huomion tähän, mistä ei voi olla puhumatta, eli korona-aikaan. Nämä viimeiset 2 vuotta on ollut todella pitkät opiskelijoiden näkökulmasta ja nyt täytyy todella miettiä sellaista niin kuin ryhtiliikettä tai korjausliikettä siihen, että miten voidaan tehdä uusia yhteisöllisyyttä tukevia toimintamalleja, poikkeusaikana toimivia sellaisia, mutta miten sitten myöskin palautetaan niitä vanhoja hyviä toimintamalleja, kun voidaan vihdoin palata turvallisesti kasvokkain ja normaalimpaan arkeen ehkä tulevaisuudessa, niin sen mä nostaisin tähän loppuun. Kiitos. Darja, entäs sinä? Kiitos, ja mä itse asiassa haluaisin jatkaa, mitä Virva sanoikin jo niin hienosti, on se, että siis tämä kysymys on todella vaikea, koska jos olisi vain joku helppo tapa edistää yhteisöllisyyttä, niin mä uskon, että moni opettaja olisi jo kokeillut ja monet koulut olisi ottanut näitä tekeille. Mutta koska tämä on niin vaikea kysymys, niin täällä on mun mielestä niin kuin myös tosi monta eri näkökulmaa ja monta eri tapaa hoitaa tätä, niin esimerkiksi koronan vaikutuksesta meillä oli käynyt semmoinen meidän koulussa, että viimevuotiset ykköset eli nykyään kakkoset, niin he olivat koulussa ensimmäistä ehkä 2 viikkoa yhdessä ja sitten he lähtivät moneksi kuukaudeksi etäkouluun ja eihän siinä tietenkään minkäännäköistä ryhmäytymistä voinut tapahtua ja se näkyi ihan koko loppuvuoden niin kuin lopuksikin ja näkyy heissä edelleen, että heillä ei ole samannäköistä yhteisöllisyyttä kuin esimerkiksi meillä, jotka oli heitä vuoden vanhempia. Niin miten me huomioitiin opiskelijakuntana, meinaan siis sanoa, me huomioitiin tämä ongelma siinä, että selkeästi oli vaan tosi tiettyjä tiiviitä ryhmiä, mutta yhteisönä meidän lukio ei tuntunut enää samalta. Niin me yritettiin keksiä tälle keinoja, että mitä me niinku käytännössä opiskelijat voidaan tehdä, koska tämä ei ole semmoinen, mitä voi kuitenkaan pakottaa. Ja mun mielestä sen aloitteen pitäisi tulla opiskelijoista enemmänkin kuin opettajista tai henkilökunnasta, jotta se pakotetulta. Mutta meillä tuli semmoinen idea, että järjestetään sen aikaisille ykkösille, siis joihin tämä ongelma kohdistui ehkä, niin järjestettiin heille erikseen suunnattu piknik kouluajan ulkopuolella, johon oli tosi niin kuin
pienellä kynnyksellä mahdollista tulla ja se ei niin kuin maksanut heille mitään, se ei vienyt mitään muuta kuin vaan aikaa ja siihen ei tarvinnut mitenkään sitoutua ja se oli vaan semmoinen ihan muuten vaan, jos satut ole lähistöllä, niin oot tervetullut. Ja me saatiin siitä tosi hyvää palautetta ja se ei pelkästään niin kuin meidän mielestä silleen yhdistänyt niitä ykkösiä, vaan se oli just tapa tutustua opiskelijakunnan hallituksen jäseniin, joka sitten on edelleen näkynyt, niin kuin mä sanoin, että heistä on tullut silleen lähestyttävimpiä henkilöitä. Sitten me ollaan myöskin just tehty tämmöisiä tempauksia, joko pyhien aikaa, joulujen aikaa ja kaiken näköisten. Esimerkiksi meillä oli ystävänpäivä seinä, jonne sai nimettömästi jättää viestejä. Sä voit jättää niin kuin positiivista palautetta, muuten vaan jotain kommentteja kouluhenkilökunnalle tai muille opiskelijoille. Ja se oli myös tosi iso hitti ja ihmiset puhuu siitä edelleen. Ja mun mielestä tämmöiset pienet asiat, vaikka ne ei niin kuin yksitellen ole niin kuin mikään helppo ratkaisu näin isolle ongelmalle, mutta se on niin kuin yksi askel eteenpäin. Hienoja esimerkkejä. Ja tässä kävi ihan vahingossakin niin, että Inka, sait kunnian sekä aloittaa että lopettaa tämän paneelikeskustelun, niin sun vastauksesi vielä tähän kysymykseen. Joo, kiitos kovasti ja kiitos. Tässä tuli jo paljon tähän asiaan. Ehkä nostan sieltä sitten sellaisen asian esille, että opiskelijat viettävät suurimman osan ajastaan oppitunneilla. Ja tässä mielessä näen myös jokaisen opettajan roolin todella tärkeänä, että syntyy se rohkeus, se motivaatio, että minä voin vaikuttaa paitsi siellä oppitunnilla, myös siellä oppitunnin ulkopuolella. Ja tämä on mielestäni yksi sellainen asia, että myös opettaja tarvitsee kannustusta siihen, että millä tavalla minä voin kannustaa opiskelijaa paitsi siihen omassa yhteisössä toimimiseen, mutta myös sen yhteisön ulkopuolella vaikuttamiseen. Ja ehkä tämä kiireinen opiskelurytmi on saattanut jopa tehdä sen, että moni opettaja keskittyy vaan tuottamaan ja opiskelija hakemaan pisteitä. Kun pitäisi ehkä ajatella, että me lähdetään ulkopuolelle ja ehkä enemmän saada sen tyyppistä toimintaa. Ja tähän rohkaiseminen, että tämä on yhteistyötä, tämä, että millä tavalla opiskelija saa mahdollisuuksia vaikuttaa. Tuossa lukioryhmässä kerroinkin sitten meidän, mitä sinulle kuuluu, tai sitten tiimijaksosta, joka meillä on ensimmäisen opintovuoden opiskelijoille toisessa jaksossa, jossa opetellaan sitten myöskin tätä vuorovaikutustaitoja. Opiskelijoilla on suuria mahdollisuuksia vaikuttaa niihin tuotoksiin, mitä he tekee. Siellä joka viikko myös sitten annetaan palautetta siitä toiminnasta ryhmäkeskusteluina oman tiimiopettajan kanssa ja niin edelleen, jossa tehdään koko ajan oppiainerajoja ylittäviä töitä. Aktiivisen kansalaisen passi, joka antaa mahdollisuuksia sellaiselle, joka haluaa toimia ehkä siellä ulkopuolella aktiivisesti esimerkiksi kestävän kehityksen teemojen näkökulmasta. Ja myös sitten, mitä voidaan tehdä niille, jotka ovat kaikkein arimpia vastailemaan. No, tänä vuonna lähdemme kokeilemaan opinto-ohjauksessa opo-chattia niille tuohon jälkiohjauksen näkökulmasta, että onko niin, että uskaltaakin lähestyä sitä kautta parhaiten. Tapoja on vaan kokeiltava erilaisia niin, että jokaisen ääni saadaan kuuluviin. Kiitos. Annukka ja Inka, te jo tässä epäsuoranaisesti viittasitte siihen ja Jutta Vihonen tuossa alussa sen sanoi hyvin suoraan, että osallisuuden edistäminen on johdon ja opettajakunnan velvollisuus. Ja mun mielestä on tosi tärkeää se, että luodaan sellaiset käytänteet ja struktuurit, jossa osallisuus tavallaan niin kuin automaattisesti toteutuu. Mä oon itse sitä mieltä, että jos jokainen, joka niin kuin koulupiirissä tekee työtä, ymmärtää sen osallisuuden merkityksen, mitä se merkitsee yksilön hyvinvoinnille ja sitä kautta myös siis opintosuorituksiin tai koulumenestykseen, niin jokainen niin kuin siinä omassa arjessa keksii ne mikrokeinot, millä sitä toteuttaa sitä osallisuutta. Ja mun mielestä se on oikeastaan niin kuin se paras päämäärä, että se kuuluu siihen koulukulttuuriin. Ja jokainen keksii aina siinä kesässä, että miten osallisuutta lähtee omalta osaltaan niin edistämään.
Meidän aikamme loppu tähän. Mä kiitän teitä kaikkia niin hyvistä puheenvuoroista. Tätä olisi ollut kiva jatkaa, mutta nyt mä kuitenkin annan puheenvuoron eteenpäin karvilaisille, jotka odottavat jo niin sanotusti mikrofonia. Kiitos. Kiitos. Kiitos Niklakselle ja kaikille panelisteille mielenkiintoisesta keskustelusta. Mutta nyt kuulkaa, tilaisuus on edennyt siihen vaiheeseen, että meillä on loppusanojen vuoro. Ja loppusanat meille tulee esittämään Karvista yksikön johtaja Kirsi Hiltunen. Ole hyvä, Kirsi. No niin, hyvää iltapäivää kaikille minultakin vielä. Me ollaan saatu tämänpäiväisessä tilaisuudessa katsausarvioinnin päätuloksiin ja on kuultu todella mielenkiintoisia malleja ja käytäntöjä, miten opiskelijoiden osallisuutta ja yhteisöllisyyttä voitaisiin vahvistaa siellä oppilaitosten arjessa ja miten opiskelijoita voitaisiin tukea osallistumaan ja vaikuttamaan. Ja haluan esittää lämpimät kiitokset kaikille tilaisuuteen osallistuneille aktiivisista keskusteluista. Lämpimät kiitokset myös kommenttipuheenvuorojen esittäjille, Jutalle, Venlalle ja Luukakselle sekä kaikille äskeiseen paneelikeskusteluun osallistuneille. Eli Niklakselle, Virvalle, Inkalle, Darialle, Sannalle ja Annukalle. Ja me Karvissa aina toivotaan, että meidän tuottama arviointitieto lähtisi elämään ja palvelisi niin opetuksen ja koulutuksen järjestäjiä oman toimintansa kehittämisessä kuin koulutuspolitiikan toimijoita koulutuksen kehittämistyössä. Ja niin myös tämän todella tärkeän ja ajankohtaisen arvioinnin osalta. Tämän tilaisuuden otsikko oli Osallisuus tehdään yhdessä. Haluankin päättää tilaisuuden seuraavaan mottoon. Tehdään yhdessä parempi tulevaisuus opiskelijoillemme. Toivotan kaikille oikein hyvää pian alkavaa kevättä. Kiitoksia.